Joo, eli tänään on torstai heinäkuun 31. päivä 1997 ja haastateltuna täällä on Sakari Kukko, tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan ihan tämmöisellä perusjutulla, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja miten tämä, onko sulla ollut perheessä musiikkiharrastusta, että onko se vaikuttanut siihen? Joo, mä synnyin Kajaanissa 8.7. vuonna 1953. Ja silloin oli harrastusta ylipäätäänkin enemmän vielä perheissä. Ja meillä erityisesti meillä harrastettiin musiikkia. Siis meidän isä on ollut kautta aikojen semmoinen ammatiltaan kylläkin kansakouluopettaja, mutta sitten harrasti yksinlaulua myöskin ja kuoron johtamista ja niin poispäin. Ohjasi muun muassa semmoinen sen aikojen kuuluisa Suomen Robertino, kun Sakari Hotti kävi meillä laulua opiskelemassa mun isän kanssa. Ja siitä mä muistan ensimmäisen semmoisen vahvan innoituksen, että hän oli, tämä Sakari Hotti oli mua pari vuotta vanhempi. Ja mä sitten seurasin tavallaan sitä sillä tavalla, että mä rupesin kanssa laulamaan aktiivisesti. Tosin tästä Sakari Hotista tuli vähän iskelmälauleja jo silloin ennen äänenmurrosta, että niitä on niitä levyjä vieläkin tulee silloin tuolla radiosta, mutta meikäläinen pysytteli aika tiukasti tuossa niin vähän semmoisessa niin vakavammassa. Eli siis kansanlaulu ja Sibeliuksen Ristilukki on mun yksi bravureita, Paasiuksen Sotilaspoika, tämmöisiä. Et siihen aikaan järjestettiin sit kouluissa myöskin laulukilpailuja sitten, kun se aika tuli, että mentiin kouluun ja siellä oli sitten ensin luokan kesken, sieltä lähdettiin edustaja koulun kilpailusta lähetettiin kunnallisiin ja joinakin vuosina lähetettiin kunnallisista valtakunnallisiin, mutta niinä vuosina kun minä osallistuin, niin ilmeisesti niitä valtakunnallisia ei sitten järjestetty, koska mä voitin ne kunnalliset joka kerta ja mä en kuitenkaan osallistunut koskaan valtakunnallisiin koulujen välisiin kilpailuun. Sen sijaan olin kyllä valtakunnallisissa seurakuntapoikien kilpailussa, josta siltäkin tuli ensimmäinen palkinto. Sitten olin Karjala-liiton kilpailussa täällä Helsingissä samoin. Sieltäkin tuli ensimmäinen palkinto. Että ne oli niinku tämmöisiä suurimpia saavutuksia sinä aikana. Siis tämä tapahtui niinku äänenmurrokseen saakka, tämmöinen aktiivinen lauluharrastus. Ja se tietenkin loppui sitten, kun äänenmurros tuli. Sitten mä olin siinä ohessa myös soittanut pianoa. Minkä ikäisenä sä rupesit pianoa soittamaan? Mä rupesin soittaa sitä hyvin nuorena niin kuin silleen improvisoimaan, että mä kokeilin sieltä kaikenlaisia juttuja ja löysin jotain melodioita. Ja C-duuri kolmisoinnin, mä muistan miten mä keksin sen, niin se oli kova juttu. No julkisesti mä en esiintynyt siinä vaiheessa vielä muuta kuin laulajana, mutta täytyy mainita vielä tästä laulamisesta, että mä olin hyvin paljon niin kuin radiossa, varsinkin paikallisradiossa ja sitten Kyllitädin ohjelmassa kerran televisiossa. Ihan pienenä poikana. Mä olin varmaan 11-vuotias Kyllitädin vaiheessa. Joo. No tosiaan se pianosoitto alkoi sitten vasta, mä olin 6 tai 7 kun mä sain opettajan, joka oli erittäin hyvä. Siis, sittemmin Sibelius Akatemiassa opiskellessa, niin siellä oli rehtorina Veikko Helasvuo ja tämä mun pianosoito-opettaja oli hänen sisarensa Anni Helasvuo, joka sattui asumaan Kajaanissa sillä hetkellä, kun mä olin pikkupoika ja samassa talossa, samassa rapussa meitä vastapäätä. Ja oli silleen jo hyvä tuttu ennen kuin mä aloitin soittamaan, että me niinku kyläiltiin. Ja hän oli semmonen hopeanhohtoinen, hauras vanha naimaton neiti-ihminen siinä vaiheessa jo. Ja tästä ei ole montaa vuotta, kun hän sitten hyvin lähes 100-vuotiaana vasta poistui keskuudesta. Mutta valitettavasti mä en sitten nähnyt häntä ihan viime vuosina, mutta että hän asui siellä Kajaanissa sitten vielä muutaman vuoden. Mä sain pari vuotta häneltä soittotunteja. Ja sitten hän muutti pois Helsinkiin, jolloin mä jäin ilman opettajaa ja mä uskoisin, että se oli tavallaan hyvä, että mä jäin ilman opettajaa, koska niin avarakatseinen niin kuin hän olikin. Siis hän pani mut heti soittamaan niitä mun omia improvisaatioita ensimmäisenä, kun mä menin tunnille. Ja sitten todettiin, että joo, että ihan hyvä meininki, mutta opetellaan nyt nämä nuotitkin. Mutta se, että mä jäin tosiaankin ihan täysin ilman opettajaa sit siinä vaiheessa niin kuin muutamaksi vuodeksi, niin siinä oli varmaan merkitys taas, suuri merkitys siihen, että mä rupesin harrastamaan musiikkia niin kuin enemmän sille
omaehtoisesti että myös improvisoin. Nimenomaan siinä vaiheessa hyvin paljon. Ja joskus soittelin niitä vanhoja läksykappaleitakin, siis siellä oli Aaronin pianon koulut oli. Ja sitten sen verran olin oppinut nuotteja, että saatoin katsoa jotain muitakin jo. Joo, että pystyt lukemaan ne nuoteista. Et sitten 12-vuotiaana, kun äänenmurros tuli, niin siinä vaiheessa tuli huilukuvaan mukaan. Mä menin sitten opiskelemaan sitä. Kajanissa oli sotilassoittokunta, sieltä sain ihan hyvän opettajan, Jorma Joensuu. Joo. Ja saksofoni tuli sitten, se huilusoitto oli tietysti klassista musiikkia lähinnä siinä vaiheessa. Ja sitten kun mä pääsin semmoisen kynnyksen yli, että yhtäkkiä se alkoi tuntua mukavalta, siinä pystyi jotain musiikkiakin niin kuin harrastamaan oikeasti, eikä pelkästään vaan soittaa niitä sormiharjoituksia ja skaaloja, niin sitten mä innostuin siitä aika paljon. Mutta sitten taas toisaalta mulla oli kitaransoitto oli tullut siinä vaiheessa. Joskus siinä 12. Se tuli 12-vuotiaana. Joo. No itse asiassa siitäkin on semmoinen vielä alkujuonne, semmoinen introduction, että mä olin varmaan 3 tai 4-vuotias, kun mä halusin viulun välttämättä. Mä olin kuullut tietysti viulun soittoa radiosta ja siitä, että, niin joo, että minäkin haluan soittaa tuolla tavalla. Sitten kun mä sain sen viulun joululahjaksi, niin mä en ollut ikinä nähnyt viulua soitettavaa ja panin sen tuohon niin kuin kitaran, koska sitä mä olin ilmeisesti nähnyt soitettavaa. Mulle tietenkin sanottiin, no soita nyt, sulla on se viulu, anna mennä. Mä ihmettelin, että miten tämä jousipolitiikka on. Se pannaan leua alle se viulu, ahaa näin. Ja sitten mä otan sitä ensimmäisen äänen, se on tietenkin aivan kauhean. Niin, ja mä en saanut sitten, mua ei pantu minnekään opettajalle ollenkaan sen viulun kanssa jostain syystä, vaikka kyllä Kajanissakin tietysti olisi ollut mahdollista opiskella sitä oikeastikin. Sen verran mä muistan, että mä opettelin sillä muutamia semmoisia melodioita, mitä mä tunsin korvakuulolta soittamaan. Joo. Että siinäkin ehkä jotain kuitenkin hyötyä siitäkin oli, mutta kyllä sen viulu makasi sitten nurkassa siihen saakka, kunnes mä innostuin kitarasta. Tuli tää Hootenanny ja folk-osasto. Me tarvittiin olla aika tarkkaan 10-vuotiaita silloin. Mm. Minä ja pari kaveria, joiden kanssa me sitten alettiin harrastaa. Joo, silloin 60-vuotiaita. Elikkä mä vaihdoin sen viulun kitaraan. Se oli mulle hyvä niinku... Niin, että sä ihan vaihdoit niinku kaupallisesti. Niin, että mulla oli se viulu, niin näin ollen mulla oli helpompi hankkia se kitara. Että se oli ikään kuin niinku, okei, nyt mä alan soittaa kitaraa. Ja tosiaan hankittiin kitara ja sen kanssa sitten jonkunlaista... Sekin oli täysin itse opiskelua kyllä, että kyllä meillä jotain sointuvihkoja oli, josta me katsottiin, että minkälaisia sointuja ylipäätään, mutta päästiin semmoiselle asteelle, että niin kuin muutamilla soinnulla säästettiin lauluja ja no aika pian tuli tietenkin sitten rock-osasto, se oli just sitä aikaa, piti saada sähkökitara ja noin 15-vuotiaana mä sitten aloitin soittaa niin kuin bändissä sähkökitaraa, eli koulubändeissä. Joo, miten sä sen sait hankittua sitten sen sähkökitaran? Se oli, mitenköhän mä sain, mä itse asiassa muista ihan tarkkaan, olisinko mä saanut vanhemmilta siihen rahaa. Kyllä mulla on niin kuin periaatteessa musiikki-instrumentteihin, vaikka se ei ollut mun vanhempien niin kuin mielestä just se paras mahdollinen tapa harrastaa musiikkia niin kuin sähkökitaralla. Että mulla oli kuitenkin se klassinen osasto siellä sivussa menossa niin koko aika, että sitten se oli Hagströmin kenttä, semmoinen vaaleansininen, eihän se paljon maksanut siinä vaiheessa. Tai sanotaan, että silloin oli raha-arvokin tietysti niin edelleen, mutta mä sain jotenkin sen hankittua sitten. Ja tosiaan koulubändeissä alettiin soittaa, sitten tuli nämä Grim ja Hendrix ja se oli just sitä kitaran kultaa. Ja no sitten taas, kun sitä oli kestänyt muutaman vuoden, niin 16-vuotiaana mulla tapahtui semmoinen, tai itse asiassa taisi olla 15-vuotiaana, että mä halusin ruveta myös pianoa opiskelemaan taas niin kuin klassista musiikkia. Ja sitten tämä rock-osasto oli siinä mukana sivussa koko aika, tai kumpi nyt olisi ollut tärkeämpi, vaikea sanoa. Ja sitten tuli soul-musiikki muotiin. Suomessa oli soulset-bändi muun muassa niihin aikoihin. Ja meidän piti saada bändiin niin kuin puhaltajia. No sitten ei siellä ollut oikeastaan ketään sellaista, ketä olisi voinut ajatella. Ne oli vähän vanhempia miehiä ja ei me niinku voitu... Vähän erilaista musiikkiaksi. Niin, ja eikä me niitä voitu mennä pyytämään bändiin myöskään. Niin kitaristeja alkoi sitten olla muitakin jo. Mä olin kyllä ilmeisesti ensimmäinen Kajaanin semmoinen rock-kitaristi, varsinaisesti niin kuin tämmöinen sanotaan nuorisomusiikkia
päätoimisesti soittava kitaristi. Joo. Nythän niitä on siellä siis kymmenittäin, todella hyviä. Joo. Aivan eri luokkaa kuin mitä minä silloin olin. Mm. Sehän oli siis, totta kai kaikki asiat kehittyy. Niin tota, mä sitten haluttiin se fonisti bändiin, niin todettiin, että no minä rupean soittaa fonia, kun mä oon kerta soittanut huilua. Niin siellä oli semmoinen sattumoisin, semmoinen todella halpa saksofoni oli kaupassa myytävänä siellä paikallisessa musiikkiliikkeessä. Mä ostin sen ja tuota, totesin, että sitä oppii hyvin nopeasti soittaa, kun siinä on lähes samat sorkutukset kuin huilussa. Että se ansatsipolitiikka oli vaan semmoinen, mitä sitten pikkusen, mutta sekin oli hyvin nopeasti. Mulla oli siellä paikallinen saksofonisti sitten, Hannu Sovelius antoi mulle niinku avaimet käteen periaatteessa, että antoi niinku pari soittotuntia ja hänestä on sitten tullut sukulainenkin siskon avioliiton kautta. Yllättävän kyllä. Niin tuota, sit sattui tämmönen ja mä sain kokeilla hänen sitten Selmer tenorisaksofonia ja se tuntui aivan siis taivaalliselta soittaa niin hyvää, koska se mun saksofoni oli semmoinen, että siinä oli niinku se käyräosa, mikä pannaan siihen, mikä liitetään. Niin siinä oli muun muassa semmoinen, se oli irronnut, niin se oli lähtenyt pois. Että se oli vaan, se varmaan vuosi aivan mielettömät, sitä oli todella vaikea soittaa. Mutta ehkä sekin oli hyvä vaan, että joutui alussa niin kuin vähän taistelemaan sen asian kanssa. Sitten sen jälkeen tuntui kaikki niin kuin paljon helpommalta. Ja tuota, näin ollen sitten, kun mä olin pikkusen aikaa sitä halpaa alttosaksofonia soittanut ja bändeissäkin jo, niin ja meillä oli bändissä sitten toinen kitaristi, niin mä totesin, että oikeastaan mun täytyy hommata nyt kunnon saksofoni, ja se on jo vähän arvokkaampi juttu. Et siihen mä jouduin sijoittamaan, olisiko halu 1000 markkaa sen aikaista rahaa, joten... Eli tää oli vuonna... Tää oli, silloin mä olin 16-vuotias. Eli 69. 60, joo, sitä luokkaa. Joo. 68-69 muistaakseni. Niin tota, näin ollen mä jouduin sitten myymään mun kitarat pois. Mulla oli sekä akustinen että sähkökitara siinä vaiheessa. Mä joudun ne antamaan sitten väliin ja sitten mitä mä sain rahaa järjestettyä. Mä just sain sen saksofonin ostettua sitten. Kunnollisen Selmerin tenorisaksofoni. Ja tuota, sitten alkoi aktiivinen saksofonin soitto ja puhaltimiin niin kuin satsaaminen. Ja siinä vaiheessa oli jo niin kuin, rupesi olemaan aika selvää, että mä suuntaudun todellakin niin kuin musiikkialalle. Mä menin Oriveden musiikkileirille. Mm. Siinä vaiheessa mulla oli enemmän vähän niin kuin tämmönen kallistunut. Mä olin kallistunut kuitenkin niin kuin vielä, että mä periaatteessa klassista musiikkia, tuonne NS-klassista vakavaa musiikkia tulen niin kuin tekemään. Niin. Mutta se Oriveden musiikkileiri oli niin negatiivinen kokemus mulle, että tuota... Niin, mun täytyy mainita vielä sellainen, että heti kun mä olin sen saksofonin hankkinut, mä pääsin Kajaanin Big Bandiin soittamaan ammattimuusikoiden kanssa. Mä en ollut soittanut sitä kuin sanotaan muutaman kuukauden, mutta mulla oli nuotilukutaito olemassa jo sen huiluansiosta ja sitten mä niin nopeasti sain sen ansatsin saksofonin kanssa. Joo, niin se pääsi. Et mulla oli sitten heti tämmönen ja sitten oli myös niinku paikallisia tanssibändejä ja kaikenlaista, että töitä rupesi olemaan heti aika paljon kyllä. Kävit sä kuitenkin kouluun silloin vielä? Kävin koulua jo. Joo. No sitten tuota, siellä Oriveden musiikkileirillä, niin siellä oli tämmöistä kähmintää, että siellä niin kuin opettajan nimi ratkaisi se, että kuka pääsi siihen A-bändiin ja kuka joutui siihen B-bändiin. Sanoin sitä joutumiseksi sen takia, että siellä oli nimittäin hirveät määrät viulisteja, jotka oli sillä tasolla just niin kuin, että se todella kuulostaa aivan hirveältä, se ei ole yhdenkin viuluääniä. Saati sitten, kun niitä on siinä 30 ehkä, niin siellä ei todella voinut olla siellä harjoituksessa. Eli mä niin kuin kylmänrauhallisesti jätin väliin ne harjoitukset kyllä. Ja kävin sen sijaan kuuntelemassa niitä A-bändin harjoituksia. Ehkä mä siitä sain jotain kuitenkin irti. Ja olihan mulla siellä hyvä opettaja, Olli Ruottinen. Hyvä niin kuin yksityisopettaja sitten, että mä sain huilutunteja siellä. Ja jammattiin sitten illalla siellä paikallisessa kapakassa saksofonin kanssa ja sitten se olikin niin kuin jo ihan eri meininki, että siellä oli jo, olisikohan Ilkka Kuusistokin ollut mukana jammaamassa jossain vaiheessa. Ja tota, hänhän harrastaa pianolla jatsoa, että tuli soittia. Niin tota, no sitten mä läksin sieltä jatkoin matkaa Oriveltä Helsinkiin, kävin muun muassa mun sedän luona, kenestä oli äsken puhetta, Tauno Kukko. Jaa. Muin on muun muassa tällä peissä soittanut.
trumpetisti. Ja sieltä jatkoin matkaa Poriin sitten Pori Jazz-festivaaleille. Mm. Ja heti sen Pori Jazz-festivaalin jälkeen oli Kajaanissa Pohjaslehti. Ensimmäinen laatua mun käsittääkseni, jonka oli vetäjänä oli Otto Donner, oli niin kuin pääpomona. Ja sitten siellä oli opettaja oli, mulla oli Pekka Pöyry, siellä ei muita puhaltajia sitten ollutkaan, että oli mulla ihan yksityisopettajana. Ja. Sitten oli Pekka Pohjala opetti basisteja, Hasse Vallio opetti kitaristeja, Matti Oining opetti rumpaleita. Ja siinä se taisi ollakin se opettajaskaari. Eli ihan kovia nimiä. Joo, se oli siihen aikaan viimeisen päälle kova bändi. Ja se oli niin kuin ero niin kuin yöllä ja päivällä siinä suhtautumisessa niin meikäläisen niillä opettajilla, kun vertaisi siihen Oriveden. Mm. Tai sanotaan se koko organisaatio, että mä sain siellä todella hyvää. Niin kuin olin saanut kyllä Orivedelläkin, mutta se, että siellä mut pantiin A- B-bändiin, niin täällä Kajaanin Pohjaisleirillä lopettajaskonsertissa opettajat pyysi mua soittamaan niin kuin heidän bändissä. Aha. Et mä sain niin semmoisen kunnia siinä vaiheessa jo. Se tuntui tietysti aivan valtavalta ja vaikutti varmasti aika paljon siihen sitten, että musta tuli loppujen lopuksi niin kuin NS-jazz-muusikko. Joo. Ja tai loppujen lopuksi, sanotaan jossain vaiheessa ainakin. Ja sitten ollaankin. Joo, tätä palata pikkusen taaksepäin, kun tässä sanoit, että esiinnytte silloin koulubändeissä ja nyt tanssibändeissäkin siellä Kajaanissa. Muistatko sun ensimmäisen oikein semmoisen julkisen, maksullisen esiintymistilaisuuden? Muistatko sä kokoonpanoja, missä ja milloin olisi ollut? No kokoonpano oli semmoinen, että siinä oli niinku rummut ja, tai rumpuvirveli ja toi symbaali. Joo. Ja sitten oli toinen kitaristi ja minä. Eli komppikitaristi ja soolokitaristi ja rumpuvirveli. Ja me muistaakseni soitettiin, olisikohan me laulettu ollenkaan, se oli ihan instrumentaalia tasolla enimmäkseen. Mm. Et mä soitin niinku ikään kuin soolokitaran siihen aikaan. Ja nämä oli tämmöisiä koulubileitä, että me itse järjestettiin ne. Me järjestettiin sinne kaikki muukin ohjelma, että se oli niinku, me saatiin se ikään kuin verottomana sitten. Ja sitten sponsorit, kaikki kierrettiin paikalliset pankit läpi ja se oli mainoksia seinällä. Ja mottona oli se, että me saadaan rahaa meidän luokkaretkeen. Me lähdetään Venäjälle. Mutta kun me oltiin niinku soittajina kuitenkin ikään kuin ammattilaisia, me saatiin siitä joku nimellinen palkkio. Tai me järjestettiin se asia niin, että joo, totta kai meille pitää niinku tehdä niinku se varsinainen tanssimusiikkiosa. Joka sitten teki kieltämättä ne tilaisuudethan oli semmoisia, että sinne ei olisi tullut ketään, jos siellä olisi ollut vaan tämmöistä niinku virallista ohjelmaa, tämmöistä muuta. Vaan siellä piti olla se tanssiosasto lopussa. Ja sitä porukkaa oli todella paljon, että niistä tuli niin paljon rahaa niistä tilaisuuksista, että me todellakin pystyttiin lähtemään sinne. Siis niillä, ne oppilaat, kenellä ei ollut varaa maksaa sitä osuutta siitä luokkaretkestä Leningradiin, niin me saatiin näiden tilaisuuksien tuotolla niin kuin tarpeeksi rahaa. Et koko luokka pääsi. Joo, pystyttiin todellakin koko luokka lähtemään sinne. Joo. No nämä oli tämmöisiä, ehkä jokunen kymppi, no sekin oli silloin tietysti iso raha. Mm. Sitten mulla oli semmoinen varsinainen ammattimainen tanssibändi, että kierrettiin tanssilavoilla, niin oli Olli Pautolan orkesteri Kajaanissa, tai se oli sotkamolainen itse asiassa, tämä Pautola Olli. Mm. Siinä oli sitten niin kuin ikään kuin, no suurin osa niistäkin on nyt ihan muulla alalla itse asiassa, ellei kaikki peräti. Mm. Mä oon varmaan ainoa, joka on jäänyt ammattimuusikoksi sitten. Sitten oli Kajaanissa sellainen kuin Erik Lars Four, joka oli ydinjoukko tähän Kajaanin Big Bandiin. Heidän kanssa kävi joskus tosin tuurauskeikalla vaan. Kai Palm, joka on nykyisin aika tunnettu tämmöinen romaanimusiikin tekijä, koko perheorkesteri, niin hänen bändissään oli. Ja sitten mä tulin kesätöihin Helsinkiin. Tämä tapahtui. Mä taisin olla 17-vuotias. Tämä oli varmaan seuraavana kesänä sitten sen Oriveden jälkeen. Niin sitten mä soitin D-tuotantoina kaverin kanssa, kitaristin kanssa tultiin Kajaanista. Että olisiko teillä töitä niin kuin muusikoille tässä kesäksi, saksofonisti ja kitaristi. Niin mulle sanottiin, että joo, että Kisun bändissä on ongelmia. Että siellä on saksofonisti on päättänyt niin kuin jättää lähtemättä kiertueelle. Että soitapa tuolle Kisulle. Mm. Mä soitin Kisulle ja Kisu sanoi, että soitin Julius Heikkilälle, että
Julius tota, niin, on bändin liidari. Julius sanoi, mutta joo, nähdään illalla tuolla satakuntalaisessa osakunnassa. Et siellä on Porjats-festivaali lehdissä tiedotustilaisuus. Hänen pitää mennä sinne, mutta mäkin voin tulla sinne. Voidaan heittää läppää, kun siellä on niin, tämmöistä ilmasta tarjoilua ja niin poispäin. Joo. Istuttiin se ilta siellä ja meillä oli hauskaa. Me vaan juteltiin ja sen keskustelun perusteella hän sitten palkkasi mut koko kesäksi siihen. Kisun kiertueeseen. Mä olin silloin 17-vuotias, mä muistan sen siitä, että tuota, mulla oli VIP-kortti tavasti alaikäisenä. Joo. Mikä tässä vaiheessa tulkoon niin julkisen tietoisuuteen. Tuskin enää siitä mitään. Niin, tuskin kukaan joutuu vankilaan enää. Joo. Niin tota, se oli kova juttu tietenkin. Ja ylipäätään koko kierto, koko kesä töitä hirveästi. Ja kiersit ympäri Suomea. Ympäri koko kesä. Siis siinä oli niinku ihan muutamia vapaapäiviä, että ehti Helsingissä just mulla mukaan asunto oli vuokrattuna Helsingissä, mutta en mä montaa yötä siellä kyllä ehtinyt olla. Ja tota, seuraavaksi talveksi mä menin kouluun Kajaaniin. Joo. Ja nyt oli kysymyksessä niinku tuplaus. Mä olin 7. luokan, mut jätettiin niinku silleen puoliväkisin luokalle niinku vähän silleen. Et ollut oikein ehtinyt kouluun käydä. Niin tuota, no se on tarina sinänsä, se on pitkä tarina ja tavallaan sekin liittyy tähän musiikkiin jollakin tavalla, mutta tuota niin mä menin sinne takaisin kouluun ja sitten Markku Suominen, joka on kajanilaisia siihen aikaan hyvin kuuluisa laulaja, niin tuota, hän kasasi siellä bändiä ja mä soitin sitten siinä bändissä, se on talven aikana. Ja sitten taas nyt seuraavana kesänä oli taas kisun kiertue. Bändi oli pikkusen muuttunut, mä olin taas siinä, mutta sitten mä jäinkin jo Helsinkiin, mä menin Oulun kylään yhteiskouluun. Mä pääsin sinne niin kuin viimeiseksi vuodeksi, eli 8. luokalla. Joo. Upi Sorvali oli ollut meidän bändissä siinä kesässä, niin mä sitten Upin kanssa niin kuin, tehtiin strategiaa, että mä sain niin kuin sain, että nimenomaan Oulun kylän yhteiskouluun, koska se oli se bändi. Ja vaikka mulla nyt oli vähän sitten matkaa, kun mä asuin ihan keskustassa, niin se kuitenkin toimi se juttu sillä tavalla, että se, mä sitten sieltä sain tota ylioppilastodistuksen ja kirjoitin sieltä sit loppujen lopuksi ja soitin tietenkin Oulun kylän yhteiskoulun Big Bandissa ja sitten Tapiola Big Band myöskin. Joo. Tapiola yhteiskoulun Big Band myöskin kaappas mut sitten, että mä olin yhtä aikaa ja sitten oli vielä Simo Big Band oli, et 3 Big Bandia oli ja sitten oli tota Kalevala pop-yhtye oli siihen. Nimenomaan sinä vuonna, kun mulla oli tää abiturientti vuosi. Ja sitten oltiin oopperassa semmosessa projektissa, kun matka, Lars-Juhan Verlen oopperan matka, jossa oli niin kuin ikään kuin pop-jats-yhtyeen lavalla myöskin. Ne muut oli sammuntussa, me oltiin siellä lavalla. Ja tota, sitten oli, kenenkään nimellä se olisi ollut se jats-bändi, niin siinä oli Mike Koskinen oli ainakin, joka minua oli pyytänyt siihen bändiin. Sitten hän oli kai sen bändin jotenkin liidari. Make Lievonen siinä oli ja Tomi Parkkonen siinä bändissä ja ketäköhän siinä vielä olisi. Sitten meillä oli Hasse Valli ja Olli Ahvelainen kanssa bändi. Olisikohan sekin ollut samana vuonna. Joka tapauksessa mä muistan, että mulla oli 7 bändiä yhtä aikaa ja siinä. Ja sitten vielä kävit sitä niin viimeistä vuotta koulua. Et siinä oli kyllä niin kuin poissaolotunteja tuli aivan valtavat määrät. Mutta siitä huolimatta se jostain syystä kuitenkin onnistui se, ne ylioppilaskirjoituksetkin ihan silleen paljon paremmin kuin mitä mä olisin tarvinnut. Mä en ole tarvinnut niitä papereita missään kyllä. Että mä menin sitten Sibelius-akatemiaan opiskelemaan, mutta eihän sinne olisi tarvinnut olla edes ylioppilas. Yleiselle osastolle menin, opiskelin heti suoraan ja, tota, ja mulla oli siellä niin kun, saksofoni oli pääaineena ensimmäisenä vuonna. Jaa. Sitten se vaihtui kylläkin huiluun. Se oli, mulla oli Asher Sipilä saksofoniopettaja, että hän oli oboisti mun sedän vanhoja bändikavereita, siis tämän Tauno Kukon kanssa tehneet paljon yhteistyötä ja samaa ikäluokkaa. Ja tuota, Ilari Lehtinen oli huiluopettaja, sitten mulla oli pianoopettaja siellä. Kirsi Tavasjärna ja Mervi Kianto oli 2 eri pianoopettajaa. Ja sitten näitä teoreettisia aineita, mitä mä en hirveän paljon kyllä harrastanut. Mä en itse asiassa suorittanut siellä Sibelius-akatemiassa muuta kuin yhden ainoan tutkinnon. Niin kuin se oli toi solfa-tutkinto varmaan ensimmäinen.
Ja mä sitten rupesin aika pian kyllä käymään sieltä pyytämään aina muutaman kuukauden vapaata joka vuosi. Mä rupesin matkustelemaan tuolla niin kuin jossa maissa, mistä mun mielestä tuli mielenkiintoista musiikkeja, mitä ei ollut vielä täällä pahemmin möyhitty, eli tämä Aasia, Afrikka. Rupesin vetämään aika tanakasti. Että no miten se soittokeikolla sä ansaitsit matkarahat aina sitten? Joo, tietysti meillä oli siinä vaiheessa jo Piirpaukekin tuli 70-luvun, 74 tosin. Joo. Vastaan, että siinä oli parin vuoden niin kuin marginaali, mutta kuitenkin, että olihan mulla keikkoja kaiken kaikkiaan, tosiaan kun 7 bändiä oli, niin kyllä niistä tuli sen verran rahaa, että pystyi sitten niin kuin sijoittamaan tämmöiseen toimintaan. Joo, mites, kun sä sanoit, että sun vanhemmat periaatteessa silloin aikanaan suhtautui ihan myönteisesti yleensä siihen, että sä musiikkia harrastit ja muuta, mites sitten, kun sä siirryt niin kuin kokonaan enempi tälle jatsi ja poppia tämmöiselle linjalle, mitä se siitä no, ei se tietysti, ei siinä mitään varsinaisia hirveitä niin kuin konflikteja ollut, koska mä kuitenkin olin Sibelius Akatemissa niin samanaikaisesti. Siis mähän opiskelin klassista musiikkia. Joo. Siihen aikaan Sibelius Akatemissa ei ollut vielä jazz-linjaa. Että mä todellakin opiskelin klassista musiikkia koko ajan ja hankin vaan ammattitaitoa muusikkona. Sitten mulla oli myös kyllä studiomuusikon töitä. Oli niin kuin jo siinä vaiheessa? Nimenomaan siinä vaiheessa rupesi olemaan niin kuin sen verran paljon, että mä todellakin niin kuin hankin. Ja sitten rupesi myös apurahoja tulemaan. Aha. Tosin apurahat taisi ruveta tulemaan vasta. Olisikohan mulla ollut jo Piirpauke kasassa, kun mulle tuli ensimmäinen apuraha. Saattaa olla, mutta mä joka tapauksessa sain ne hyvin nuorena. Ja sitten mä sain myöskin Jats Yrjö-palkinnon yhtenä nuorimmista. Olisikohan se ollut 75 vai 76. Se on tarkistettavissa. Joo, se on tarkistettavissa kyllä ihan tuolta. Niin mä rupesin saamaan niittämään sillä tavalla semmoista niin kuin mainetta ja kunniaa ja taloudellisestikin pärjäsin, että se nyt ei niin kauhea ongelma ollut. Ja sitten myös etenkin siinä vaiheessa, kun Piirpauke kasattiin, niin se ei edustanut niin kuin musiikillisesti semmoista mitenkään vastenmielistä linjaa edes mun isälle, joka on kuitenkin niin kuin sille aika tiukasti tuossa klassisessa musiikissa kiinni. Hän jopa niin kuin osasi silloinkin arvostaa niitä asioita. Joo. Et kyllä siinä tietysti tietty debatti on koko aika ollut ja on vieläkin tavallaan. Niin. Mutta se onkin ehkä varmasti hyvä asia, että joutuu aina perustelemaan niin kuin tekemistä. Joo, kyllä. Sitä paitsi, että ne vaikutteet on tosiaankin, niin kyllähän mä hirveän paljon ajattelen sitä, että minkälaisia vaikutteita ja minkä takia ja niin poispäin. Siis vaikka tietysti intuitiivistähän sitä lähinnä ottaa ne vaikutteet, mutta kuitenkin sitten kyllä on tullut hirveästi ajateltua ja mietittyä. Ja onneksi ainakin mä koen näin, että mä oon jotenkin, vaikka mä oon saanut semmoisen kansanmusiikkiannoksen niin kuin jo kakarana kotona ja koulussa ja niin poispäin, mutta mulle ei tullut semmoista liian semmoista rankkaa vastareaktiota siitä, että joo, mä ettei ihan oikein. Niin, eikö mä nimenomaan mä oon oppinut kyllä jossain vaiheessa etenkin mulle tuli sitten semmoinen, itse asiassa se oli ihan tarkalleen tuolla Kööpenhaminassa People to People -festivaali, jossa me oltiin ton Tapiolan Big Bandin kanssa. Se oli semmoinen iso festivaali, missä oli esiintyjiä niin kuin ympäri maailmaa, nuorisoa, orkestereita. Kai se oli lähinnä musiikkifestivaali kuitenkin. Ja se oli sitten kilpailut oli myös joka sarjassa, että me voitettiin sen jatsiyhtyöiden kilpailu ja esiinnyttiin sitten siellä lopputilaisuudessa. Ja kansanmusiikkikilpailun oli voittanut sinne romanialainen bändi. Ja kun mä kuulin sitä romanialaista bändiä, niin se niin kuin kolahti niin todella tanakasti, koska siinä oli ensinnäkin se oli, meininki oli niin kuin todella tanakka, niin kuin jokainen, joka on kuunnellut romanialaista kansanmusiikkia, tietää. Ja sitten se on tavallaan, se oli vähän aika lähellä niin kuin jazz-bändiä siinä mielessä, että siinä oli soolosoitin Taragot on aika lähellä sopranosaksofonia, se on puinen puupuhalin puusta rakennettu lähellä sopranosaksofonin näköinen muutenkin. Ja sitten kontrabasso ja pianon tilalla oli semmoinen cimbalon, joka on tavallaan pianon semmoinen esi-isä. Ja improvisoitiin ja hirveä svengi päälle ja meininki. Et mä tavallaan koin sen, niin kun, että tämä on
periaatteessa ihan samanlaista kuin jazzmusiikki, mutta tämä musiikin kieli on pikkusen erilainen. Tämä ei ole niinku Harlemin kieltä, vaan tämä on eurooppalaista ja itä-eurooppalaista ja aika lähellä itse asiassa suomalaista tavallaan. Mm. Minkä ei voitaisiin mekin käyttää niinku meidän omaa kieltä sen improvisoinnin tai sävellystä ja improvisointin pohjalla. Ja siinä mä sain niinku ihan konkreettisen semmoisen herätyksen, että joo, että nyt mä rupean niinku tsekkaamaan sitten niinku myös suomalaisia juuria ja muita eurooppalaisia, että ikkunat auki joka suuntaan. Joo. Ja ei pelkästään. Olis tää ennen kuin sä lähdit sitten sinne Aasiaan ja Afrikkaan? Joo, se oli ennen sitä. Joo. Ennen kuin mä rupesin niin kuin määrätietoisesti. Se oli sitten jo ihan sellaista määrätietoista etsimistä. Mullahan oli ollut tavallaan, mulle oli annettu ymmärtää, että mä voisin lähteä niin kuin Berklee School kouluun Jenkkeihin. Mutta mulla oli tullut jotenkin jo semmoinen vastenmielisyys niin kuin tähän amerikkalaisten apinointiin, amerikkalaismuusikoiden apinointiin. Että mä koin sen jotenkin niin kuin hirveän kornan, että yritetään niin kuin nöyristellä ja olla niin kuin, että ollaan niin kuin, ainakin melkein yhtä hyviä kuin te. Mm. Ja tämmöinen politiikka. Että siis, se oli jossain vaiheessa jopa niinkin tiukkaa sitten, että kun oli tapahtunut tämä herätys ja me oltiin pantu piirpaukin kasaan, niin mä en suostunut edes lähteä mihinkään jameihin soittaa mitään niin kuin Autumn Leaves. Joo, me oltiin todella tiukasti niin kuin vastaleirissä sitten, että mä olin niin kuin jatsin luopio siinä vaiheessa oikein. Mitäs teitä oikein siinä piirpakkeessa soitti? Siinä vaiheessa soitti Antti Hytti, Hasse Valli ja Jukka Vasama mun lisäksi. Joo. Sittenhän se on pikkuhiljaa tuossa vuosien varrella muuttunut se kokoonpano, että on olemassa semmoinen levy kuin Metamorphosis, jossa on edustettuna tärkeimmät kokoonpanot ehkä vuosien varrelta. Koonnut äänitteistä vuosien varrelta, konseptiäänitteistä, että siitä käy ilmi tämän bändin niin kuin musiikillinen kehitys. Joo, vieläkö tämä piirpakko toimii ihan sillä nimellä? Joo, toimii. Meillä on tämä trio ollut nyt 10 vuotta. Nyt te toimitte triona. Joo. Ketäs teitä muita siinä? Siinä on lyömäsoitti, missä on Ismaila Sane, senegalista. Joo. Ja sitten kitara ja laulu on Sinta Hermo, eli Sinta Hermo lausutaan oikeasti tuolta Andalusiasta, eli Etelä-Espanjasta. Ja, joo. Ja minä sitten, ja myös minä ja Ismailla lauletaan, mutta se Sinta laulaa ehkä aika paljon enemmän kuin me. Joo. Kyllä. Eli te olitte silloin sitten, jo palataan taas vähän taaksepäin, eli piirpauki oli niin kuin semmoinen vastaleiri jatsin. Joo, kapinallisia niin kyllä joo, se oli nimenomaan sitä, mutta tietysti nimenomaan lähinnä me pyrittiin tekemään hyvää musiikkia. Joo. Ja sittenhän tietysti kun tämmöisen oivalluksen oli tehnyt, että maailmassa on paljon hienoa musiikkia, mistä voi niin kuin ammentaa, niin sehän oli siis valtava aarreaitta, eikä sitä ole vieläkään möyhennetty kuin ihan tuosta pinnasta pikkusen, että sitä todellakin riittää. Ja nythän on ollut monta vuotta jo tämä World Music-termikin olemassa ja sitten siellä on syntynyt paljonkin helmiä ja se on sitten myöskin semmoista tekemällä tehtyä kaupallista himphamppua, mutta jokainen sitten voi itse päätellä, että mikä on sitä, mitä kannattaa kuunnella ja mitä kannattaa ostaa ja niin poispäin. Mm. Joo, mites, vieläkö sulla sitten sen jälkeen, kun sä piirpaukkeen perustit niitä, oliko sulla niitä studiokeikkoja, teit sä niitä edelleen? Mä tein niitä kyllä, mutta sitten mun täytyy tavallaan tehdä valinta siinä vaiheessa, kun mä halusin lähteä sinne matkustelemaan niin, että ne oli aina kuitenkin useamman kuukauden reissuja. Joo. Ja sitten niissä tietystikin katkee ne suhteet, että sitten nämä tilaajat, jotka niitä studiokeikkoja tarjoaa, niin ne joutuu hakemaan jostain muualta ja sitten ne suhteet yleensä säilyy. Eli mä tavallaan sillä tavalla vedin itteni ulos niistä. Joo. Ihan osittain tietoisestikin. Mä en kokenut sitä hirveän hedelmällisenä antoisena sitä studiomuusikon työtä. Siis se on enimmäkseen odottelua ja sitten se on hyvin usein vielä semmoista, että mun mielestä se on tavallaan niin kuin
melkein synti musiikkia kohtaan, että asetelma on se, että tullaan studioon ja sulle pannaan laput eteen ja sä soitat ne äänet, mitä sinne on kirjoitettu. Etkä, ainakin silloin oli semmoinen mentaliteetti yleensä studion muusikoilla, että ne soitettiin ne äänet eikä siinä yritettykään mitään tehdä varsinaista taidetta. Että se oli, se oli semmoinen työsuoritus. Joo, ja se jonkun levyn taustaa. Niin, eli tuota, niin, tavallaan mä oon sitä mieltä, että semmoista musiikkia ei pitäisi tehdä ollenkaan. Mm. Ainoastaan pitäisi tehdä semmoista hyvää musiikkia, missä oikeasti soittajan sydän on mukana. Koska se tavallaan niin kuin pilaa koko hiekkalaatikon. Myrkyttää. Ihmiset ei enää osaa edes kuunnella, siis suuri osa ihmisistä ei todellakaan osaa kuunnella enää mun mielestä kunnon musiikkia. Totta kai aina voidaan sanoa, että se on makuasia, mutta tässä olisi niin kuin debatin aihe. Niin, varmasti aiheesta kyllä voi keskustella vaikka kuin pitkään. Mites sitten, tuliko, kun sä sanoit, että sä jo ihan pienenä esiinnyt radiossa ja televisiossakin olit Kyllitädin ohjelmassa, niin oliko sulla näitä radio- ja tv-esiintymisiä sitten niin kuin aikuisemmalla iällä? Joo, totta kai meillä oli niin kuin Pirpaukin kanssa etenkin meillä oli hirveän paljon sitten. Varsinkin silloin alkuvuosina. Ja totta kai onhan siis, nythän kun on levyjä tehty niin paljon, niin niitähän sitten soitetaan jatkuvasti radiossa edelleenkin tänä päivänä. Ja silloin tällöin on TV-esiintymisiäkin. Joo. Edelleenkin, mutta tuota, niin tosiaan se oli, silloin kun Konevitsan kirkonkellot oli uusi biisi, niin silloinhan meitä niin kuin vedettiin joka paikkaan koko aika. Joo. Ja sitä soitettiin radiossakin paljon. Joo, ja onhan mulla ollut muissakin yhteyksissä tietenkin muiden bändien kanssa koko ajan jatkuvasti, että itse asiassa ympäri maailmaa vielä kaiken lisäksi, että ei pelkästään täällä, vaan etenkin Pirpaukin kanssa oli Keski-Euroopassa hyvinkin paljon. Yhdessä vaiheessa oli Saksassa sekä radio- että tv-esiintymisiä, lähinnä Saksassa. Joo. Mutta myös Espanjassa, Kuubassa, Turkissa. Entisessä Neuvostoliitossa, muissa Pohjoismaissa, kaikissa, paitsi Islannissa. Joo. Ja ilmeisesti sitten on ollut muutakin kuin televisioesiintymisiä, eli ihan sitten oikein Nämä televisioesiintymiset liittyivät niin kuin yleensä kiertueeseen. Joo, teillä oli ihan kiertueita sitten. Oli, meillä oli todella paljon, siis me kierrettiin ja kierretään edelleenkin koko aika. Just eilen, toissapäivänä sanottiin, että Turkkiin lähtömästi aika pian tuossa taas. Joo. Et meillähän on jatkuvasti, mutta sanotaan näin, että nyt meillä on ollut Saksa jäissä tai Keski-Eurooppa jäissä pari vuotta. Mutta me tehtiin 13 vuotta siellä Pirpaukin kanssa niin kuin vähintään joka vuosi yksi oikein kunnon kiertue. Joo. Ja useina vuosina niitä oli parikin niitä kiertueita. Että siis satoja ellei, koska ihan saattaa olla kolminumeroinenkin luku, mitä on tehty keikkoja siellä. Joo. Nimenomaan se Keski-Eurooppa oli kova juttu silloin. Mutta tosiaan kyllä niitä on sitten näitä muitakin aina silloin tällöin tulee, että ei nyt ihan kuukausittain, mutta yleensä ainakin kerran vuodessa jotakin. Joo. Eli sulla on edelleen jatkuvasti työllisyystilanne on hyvä. Joo, mulla on sitten pari muutakin kokoonpanoa tässä. Aha. Mulla on, mä oon Okay Demitz'in kanssa ollut aika paljon yhteistyössä ja turkkilaissyntyinen rumpali, bändin johtaja, joka asuu nykyisin Vaasassa. Hänen kanssa ollaan käyty, paitsi että hän on soittanut myös Pirpaukin kanssa eri vaiheissa, niin ollaan käyty myös, hän soitti ensimmäisen kerran Pirpaukin kanssa tuolla Intiassa ja Jatra-festivaalilla Bombeissa vuonna 80. Hyvin pian sen jälkeen hän järjesti meille Turkin kiertue ja soitti meidän kanssa siellä. Ja sitten minulla on tehty yhteinen Saksan kierto sille, että me oli niin kuin hänen bändi ja meidän bändi oli niin kuin samalla. Mentiin yhtä matkaa, soittiin yhteiskonsertteja. Ja nyt sitten, kun hän on muuttanut Suomeen, niin meillä on ollut tässä parin viime vuoden aikana hyvin paljon tuolla Turkissa keikkoja. Et mä oon käynyt hänen mustalaisbändin kanssa siellä soittamassa ja sitten myöskin semmoisen ison perinteisen turkkilaisen sotilassoittokunnan, eli Mehter. Sitä sanotaan siellä Mehter-orkesteriksi. Täällä sitä, se tunnetaan lähinnä Janitsaarin musiikin nimellä se
Meillä on ollut pari oikein isoa konserttia siellä semmoisen orkesterin kanssa. Ja sitten meillä on myös duo täällä Suomessa. No toistaiseksi ollaan vaan Suomessa tehty keikkoja sen duon kanssa. Duo Kalabalik. Ihan kahdestaan. Ja sitten on semmoinen jazz-bändi, kun silloin parikin eri nimeä, eli Trio Grande tai sitten Three All. Siihen kuuluu Jouni Kesti tuolta Oulusta ja Lievosen Make ja meikäläinen. Se on taas ihan tuosta vapaamuotoista musisointia, että me soitettiin ensimmäinen keikka niin sillä tavalla, että me ei niin kuin harjoiteltu yhtään eikä puhuttu edes mitään, mitä soitetaan. Se oli nimenomaan tarkoitettu, että saadaan niin kuin. Ja se oli valtava sukseen Oulussa heti. Siitä nyt on kylläkin jo yli 2 vuotta aikaa, kun se keikka tehtiin. Meillä nyt ei ole hirveästi ollut sillä tavalla, meillä on varsinaisesti oikein organisoitu myyntipolitiikkaa. Mutta onpa hyvä, että tälläkin arkistossa tiedetään, että semmoinenkin bändi on. Joo, ihan hyvä on tietää tosiaan. Joo. Sitten mulla on ollut myös tämmöisiä, mä oon nuorten rockmuusikoiden kanssa soittanut, että Hasse Vallin pikkuveli, joka edes meni tässä pari vuotta sitten, niin hänellä oli semmoinen kuin Kingston Wall, sen kanssa mä soitin tuossa aika paljon. Vähän ennen sitä, parilla levylläkin olin mukana. Ja sitten Amorphis-bändi pyysi just äsken maalle levylle soittamaan ja mahdollisesti keikollekin toivottavasti. Pari muutakin vähemmän tunnettua tuosta rock-bändiä on ollut. Sitten meillä on Kajaanissa semmoinen projekti, kun Markku Suominenkin muutti sinne takaisin. Ympyrä sulkeutui, hän muutti mun perässä sinne takaisin. Ja perusti siellä bändin paikallisista nuorista lahjakkaista muusikoista, josta pari oli muuten just tämän firman kesäleirillä ihan vastikään. Niin meillä on semmoinen Chamber Light Orkesteri, joka on sitten myöskin, siinä on semmoinen, se missä minä olen mukana, se projekti on Chamber Light Kalevala Orkesteri, eli me ollaan tehty semmoinen Kalevala teos, sävelletty Suomisen kanssa yhdessä. Ei yhteistyössä, mutta sillä tavalla, että kukin on säveltänyt puolet suurin piirtein siitä materiaalista, tai kumpikin. Ja sen kanssa ollaan oltu jo Saksassa tänä kesänä semmoisella Suomi-viikoilla soittamassa, ja sitten oli Kajaanissa muutamia konsertteja. Et se on ihan uusi, ja se on tarkoitus, niin kun sitä on tarkoitus kasvattaa, että siinä on EU-rahoitusta mukana ja kaupungin rahoitusta ja kunnallista Kainuun liiton rahoitusta. Ja näin ollen se ollaan saatu hyvään alkuun, että se on saanut todella positiivisen vastaanoton sekä siellä, etenkin siellä Saksassa itse asiassa. Ja Suomen konsertti tuli semmoisia ulkoilmakonsertteja, että ne ei sillä tavalla oikein anna oikeita kuvaa siitä tilanteesta, mutta joka tapauksessa siellä on vihreätä valoa näytetään niin kuin joka puolta meillä. Joo, mutta oletko nyt ottanut, niin kuin sä asut nyt Kajaanissa sitten? Mä oon asunut siellä nyt 3 vuotta, joo. Mä asun Espanjassa sitä ennen 10 vuotta. Aha. Joo. Kun sä sanoit tuossa just, että Suomisen Markun kanssa yhdessä sävelsit, että kumpikin on osannut ja noin. Sä oot ilmeisesti säveltänyt aika paljon just tätä sun omaa tuotantoa. Joo, mä oon säveltänyt paljon ja sitten sovittanut paljon ja se säveltämisen ja sovittamisen raja on joskus hyvin vaikeaa määritellä, että mä kyllä omassa sävellystuotannossani olen hyvin paljon käyttänyt niin kuin perinteisen musiikin aineksia, siis sekä suomalaisesta että kaikkea muuta. Joo. Et silloin tällä on sitten myös elokuvan musiikkia on tilattu jo tai johonkin TV-ohjelmiin tai niin poispäin. Ja sä oot semmoistakin tehnyt? Joo. Kyllä sitä on aika, ja sitten on tehty joskus tilaustyötä muun muassa Karelia-yhtiön kanssa kerran tuonne Kaustisille meiltä tilattiin sävellyksiä niin kuin parilta säveltäjältä per bändiä. Ei niitä yhtäkkiä tässä muista kaikkea mitä on ollut, mutta siis paljon. Joo, kyllä sitä on, sanotaan näin, että koko aika on ollut niin kuin töitä. Joo. Ihan silleen sopivasti, että ei ole tarvinnut ruveta mitään muuta tekemään. Että musiikki on elättänyt ihan täysin. Musiikki on elättänyt, joo. Mä en ole tehnyt elässäni varsinaista rehellistä työtä ollenkaan. Että ihan pikkukakarana oltiin se oli varmaan tuossa
Hän toisella kymmenellä tehtiin radio-ohjelmia lasten radioon. Joo. Kajaanissa. Ja sitten mä oon tehnyt ikään kuin mun omista näistä ulkomaan matkoista, mä oon tehnyt radio-ohjelmia, siis, mutta siinä oli Marianne Mykkänen se, joka teki sen varsinaisen työn. Mutta mä osallistuin siihen ideointiin jonkun verran kyllä. Että, no totta kai siis muusikon ammatissa on, ja etenkin tämmöinen kuin meikäläisen tapaus, joka joutuu organisoimaan aika paljon, niin kuin siis mulla on muut meidän bändistä tulee Espanjasta ja tota, mä oon sitten tietenkin linkkinä siinä koko ajan ja kaikki organisointi ja muun muassa mä ajan meidän keikka-autoa tällä hetkellä ja tota, kaikki muu säpinä mikä tässä on, siis onhan sitä hirveästi niin kuin työtä. Niin, että se ei ole kaikilla pelkästään soittamista ja säveltämistä. Niin, valitettavasti se ei ole pelkästään sitä, että joutuu tekemään hirveästi muutakin, että on tapana sanoakin, että olisi helppoa, kun ei tarvitsisi musta välittää kuin tästä musiikin teosta, vaan ihan sinänsä. Hyvä näin. En mä valita sitä toisaalta siis se, että ainakin saa tehdä edes niin kuin sitä musiikkia, mitä itse haluaa, niin se on jo sinänsä niin kova juttu. Että kyllä sinä sitten niin kuin tekee oheistuotteena. Niin, joo, vähän muutakin. Joo. Tuota noin. Oot sä koskaan opettanut? Oot sä sitä opetustyötä tehnyt? Oon mä pikkusen tehnyt, mutta siis mun on aika vaikea ollut tehdä sitä sen takia, että mä oon koko aika melkein liikenteessä. Niin, että se vaatisi pitkäjänteisyyttä. Niin, ja sitten toisaalta mä koen sen aika silleen puuduttavana hommana, että siihen menee niin kuin paljon aikaa ja sitten ei kuitenkaan oikein sitten viitikään pyytää semmoista korvausta, mikä olisi niin kuin tavallaan jo jollakin tavalla merkityksellinen. Että toisaalta jos muuten joku pyytää niin kuin vartavasti, että haluaa nimenomaan muuta niin kuin opetusta, niin mä järjestän semmoisen session tai pari, että missä mä annan niin kuin avaimet käteen, koska jokaisen kuitenkin itse täytyy tehdä se varsinaisesti se työ. Ja sitten taas nämä kaikki nämä muut asiat, mitä musiikin alalta on opittavissa, niin on paljon muitakin ihmisiä, mitkä pystyy ne ikään kuin antamaan. Joo. Ja opettamaan, että siis se mikä mulla on erityisesti mulla annettavaa jollekin musiikin opiskelijalle, niin se on ehkä enemmän semmoinen asennekysymys ja semmoinen, minkä mä pystyn periaatteessa muutaman tunnin keskustelulla tavallaan antamaan. Joo. Näin mä ainakin sen itse kuvaan. Siihen ei niin pitkään aikaa sitten tarvitse. Ei välttämättä. Ja sitten taas toisaalta siis voi olla jonkun periodin päästä voidaan taas niin kuin tavata ja niin poispäin. Niin, että se on saanut miettiä, että oppilas niin kuin rauhassa. Ja opiskella ja soittaa ja niin poispäin. Mutta yleensä mä oon tämmöisissä tilaisuuksissa, niin ei välttämättä edes soiteta ollenkaan, vaan ihan vaan puhutaan niistä periaatteista ja siitä, että filosofiasta, että mikä se on se juttu, minkä takia soitetaan ja sitten taas, että miten harjoitellaan. Ihan niistä harjoitusmetodeistakin voi ihan puhumalla selviää yleensä niin kuin siinä vaiheessa. Joo. Miten sitten vielä tämmöisiin raha-asioihin, niin miten sun mielestä niin kuin keikkapalkkiot, onko ne kehittynyt sillä tavalla suhteessa niin kuin yleensä rahan arvon muuttumiseen, että oot sä tyytyväinen keikkapalkkioihin? Ei ne kyllä itse asiassa ole kehittynyt. Että täytyy sanoa, että mä muistan kyllä, että me saatiin Pirpaukin kanssa niin kuin alkuaikoina jopa lähes samoja summia, mitä me saadaan tänä päivänä. Mutta toisaalta se bändi oli siinä vaiheessa niin kuin kovempi sana sillä tavalla kaupallisesti kuin mitä se tänä päivänä on Suomessa. Niin joo, sehän vaikuttaa tietysti. Niin, mutta että kyllä se täytyy sanoa, että vaikka meilläkin aika pienet kulut on ja pieni bändi ja niin poispäin. Okei, ne tulee ulkomailta nämä muut, mutta kyllä se niin kuin silleen, että melkein kiikunkaan kun on koko ajan, että mulla on itselleni ihan on 5-vuotinen taiteilija-apuraha, että se turvaa mulle henkilökohtaisesti. Sen perus elinkeino. Niin, että mä voin kyllä tehdä niin kuin jopa ilman. Itse asiassa mä oon saanut parin viime kiertuen tiimoilta niin kuin jopa aika paljon miinusta, että mulla on 15 000 markkaa saamisia kahdesta edellisestä kiertosta. Ei nyt, en puhu tästä viimeisestä, vaan kahdesta edellisestä kiertosta.
että mun pitäisi periaatteessa saada, niin kuin, että mä olisin edes nollilla. Niin. Koska mä joudun käytännössä matkan varrella niin kuin maksaan kaikenlaista bensaa ja hotellia ja vaikka mitä. Mm. Niin meillähän on periaatteena se, että me kulut päältä pois ja jaetaan kaikki sitten. Mutta että nämä on sitten tietysti sellaisia asioita, että tuota, käytännön tilanne, kun tota, vaatii sitä, että homma toimii matkan varrella, niin jonkun täytyy maksaa ne hotellit ja ne bensat. Mm. Ja sitten kun tuota, jos se niin kuin jää jossain vaiheessa siellä johonkin tota, asteeseen, että joku ei pysty maksamaan, niin sitten se on meikäläinen, joka joutuu odottelemaan ikään kuin. Mut mä toivon, että se nyt on vaan odottelua tässä, että ne edes joskus tulee sieltä, mutta siis periaatteessa niin kuin, niin tota, sanotaan näin, että esimerkiksi tämä kertoo, mikä me nyt tehtiin kuukauden aikana, mm. niin siitä jäi meille sen verran rahaa käteen, että se on niin kuin ihan kohtuullinen kuukausipalkka niin kuin normaalille ihmiselle. Mm. Mutta kun nämä on periodeja, mitä me tehdään muutaman vuodessa, niin pitäisi jäädä tavallaan muutaman kuukauden. Niin, että se ei riitä se yhden kuukauden. Niin. Toikin teostosysteemi tuolla Espanjassa, niin jotenkin se ei oikein sinne saakka näy toimivan ihan täysin hyvin. Että. Niin, että vaikka levymyynnittiäkin tulisi. Niin, ja radiosoittoja ja niin, niin poispäin. Mä en sitten tiedä, että sitä on hirveän vaikea kontrolloida. Ja täälläkin on mennyt semmoiseksi tämä teoston touhu, että nykyisin ei enää niin oikein, siellä ei niin yksi käsi tiedä, mitä toinen tekee. Ja mullakin on paljon saamatta sieltä niin semmoisia asioita, mitä mun olisi pitänyt saada kyllä. Mutta sanotaan näin, että kyllähän se tietysti paljon auttaa kuitenkin vuosittaisessa budjetissa se teoston osuus ja Gramexin osuus. Mutta pelkästään jos joutuisi keikkapalkkiolle elämään, niin sitten olisi kyllä tosi heikkoa. Mm. Ellei bändi satu olemaan niinku just tapetilla sillä hetkellä. Niin, että täytyy olla sen verran kuuma nimi sitten. Mm. Joo. Että tämmöinen niinku pitkän linjan puurteja ei välttämättä sitten ihan. Joo, ei se vaatii niinku aina sen hittitilanteen. Kyllä se sellaista aaltoliikettä on koko ajan. Että välillä ollaan niinku enemmän tapetilla ja välillä vähemmän. Ja se ei välttämättä seuraa sitä todellista niin kuin bändin soittokuntotilannetta tai esiintymiskuntotilannetta, koska se, mä muistan esimerkiksi Saksassa saattoi olla yhtä aikaa kova buumi päällä, kun täällä oli aallonpohja ja tämmöisiä tilanteita. Joo, se saattaa sitten tosiaan maittainkin vaihdella. Niin, kyllä. Joo. Kerropas nyt vielä, kun sä kerroit jo silloin, että kun sä silloin nuorena poikana kävit Porin jatseissa, oletko sä itse esiintynyt näillä festivaaleilla ja Porissa ja muualla? Mä oon saanut muutaman kerran kunnian esiintyä Porissa ja Kaustisellakin jopa. Onhan se jotenkin paradoksaalista toisaalta kyllä, että kun ajattelet, miten monta muusikkoa Kaustisellakin soittaa suomalaisia muusikoita, niin ainakin satoja ellei tuhansia joka vuosi, että kerran me ollaan siellä virallisesti esiinnytty ja kerran ollaan esiinnytty sitten sillä tavalla niin epävirallisesti, mentiin sinne vaan. Saatiin joku festivaalipassi, kun käytiin jossain ikään maailmassa. Ja tota, Porissa oltiin viimeksi 1993, mutta sitä ennen olikin ainakin 15 vuotta, että ei ollut oltu. Joo. No entäs näitä muita festareita sitten? No aina silloin tällöin on, että tänä kesänä oltiin Joutsan joutopäivillä, Hämeenlinnan lastenfestivaaleilla, Haapavesi Folk. Loput taisikin olla sitten. Ei kun Tampereen Tammerfestillä oltiin. Joo. Että niitä on tullut sitten kierreltyä kuitenkin. On siis totta kai niin festivaalilista sitten ulkomailla on paljon enemmän vielä. Niin, että, niin. Että, esimerkiksi mä asun nyt Kajaanissa, mutta Kainuun Jats on mua työllistänyt ainoastaan niin kuin silloin ekana vuonna, kun mä olin siellä. Mm. Ja siitäkään ei ole vielä niin kuin tullut selvityksiä niistä keikoista niin kuin taloudelliselta osastolta. Ja siitä huolimatta mä oon tarjoutunut sinne esiintymään, mutta mä oon...
Joo. Jostain syystä vaan kukaan ei profeetta omalla maalla. Ilmeisesti sitten joo. Lontoossa oli onneksi keikka, sitten piti lähteä Lontooseen keikkaan. Kun ei päässyt Kajaanissa soittamaan. Niin. Siellä oli semmoinen Indianin London festivaali. Joo. Nyt just yhtä aikaa se oli April, siis mikä ei se April Jats ole Kajaanissa, kun se on Jats kevät, se on toukokuussa. Se oli toukokuun lopussa. Joo. Niin ja sitten sieltä kun tuli, niin suoraan tuota lentokentältä melkein tuohon Maailmankylässä festivaalille. Meillä oli se Oka Temitsin kanssa siellä keikka. Joo. Ja sitten Kitteelle. Kitteellä oli semmoinen poikkitaiteellinen festivaali, että Lontoo Kitte. No joo. Ei, kyllä niitä sitten kertyy, niitä festivaalejakin koko aika siellä sun täällä. Turkissa oltiin pari vuotta sitten Izmirin jazz-festivaaleilla. Ja joo. Löytyy vähän joka puolelta maailmaa. Niin löytyy joo, mutta tietysti voisin niitä useamminkin olla, mutta se on, ne menee nämä asiat, niissä on ne lainalaisuudet ja ne viritykset, ne on semmosia, jotka on henkimaailman asioita välillä, että niistä on vaikea sanoa. Joo. No, miltä susta näyttää nyt yleensä Suomessa jatsin tulevaisuus tai tämmöinen yleensä? Yleensä tämmöisen vähän erilaisen musiikin tulevaisuus, ettei en tarkoita ihan tämmöistä poppia ja rockia. No kyllähän se on marginaalimusiikkia aina, että vaikka puhutaan paljon jostakin, jos aina välillä tulee semmoinen ilmiö, että buumi, että joku on kova sana, niin kyllä se sitten aina muutaman vuoden päästä tahtoo tulla semmoinen. Se on aaltoliikenne niin, joka asiassa. Kyllä. Niin, että ylipäätään ensinnäkin instrumentaalimusiikki, niin jos ajatellaan, että jazzhan on enimmäkseen instrumentaalimusiikkia, niin eihän sitä sillä tavalla myydä. Ei myydä. Kun laulettua joo. musiikkia ja suomeksi laulettua musiikkia. Joo. Elikkä meilläkin on tietysti Pirpauken kanssa se, että meillä lähinnä useammat meidän biisestä, mitä mekin levytetään ja keikoillakin soitetaan, niin on muunkielisiä kuin suomalaiset. Se tietysti rajoittaa. Toisaalta mekään ei niinku tähdätä pelkästään Suomen markkinoille, vaan meillä on koko aika niinku koko maailma. Niin periaatteessa joo. koko maailma. Kyllähän ne levyt leviääkin periaatteessa koko maailmaan koko ajan. Sitten keikkoja on siellä sun täällä joskus. Mut en mä usko, että Suomessa mitenkään niinku mitään sellaista ratkaisevaa muutosta tapahtuu tällä alueella. Se, että se musiikin tekeminen on tullut ehkä enemmän semmoiseksi niin kuin ammattitaitoa vaativaksi. Eli kunnioitetaan enemmän semmoista niin kuin taitovuutta ja tuommoista nopeutta ja virtuosimaista. Minä käytän sitä nimitystä turbopolitiikka. Niin se on, mä koen sen vähän niin kuin semmoisena asiana, että musiikki ei ole kuitenkaan mitään urheilua eikä kilpaurheilua, vaan tässä niin kuin pätee vähän muutkin asiat. Ja se on taas sitten pitkä juttu, siis se, että se filosofia, minkä takia soitetaan ja mitä soitetaan ja niin poispäin. Kaikki ne valinnat merkitsee jotain ja välittää jonkun asian, joista sitten muodostuu se mosaikkimainen kokonaisfilosofia. Joka on se tärkein asia. Se, että sun täytyy pystyä se oma filosofiassa, tietenkin sulla täytyy olla riittävä ammattitaito, että sä pystyt sen välittämään, niin se on välttämätöntä, mutta että siitä ei saisi tulla niinku itseisarvo niinku liian, se ei saisi syödä sitä varsinaista asiaa, sitä sielua sieltä pois. Tämä koen pikkusen semmoisena, vähän semmoisena negatiivisena asiana tämä, kilpailumentaliteetti, turvomentaliteetti. No mitkä on sun sitten omat tulevaisuuden suunnitelmat? Ihan vaan tätä latua hiihdetään, mitä on ruvettu. Ne on jo niin pitkään hiihdetty, että ei sitä tavallaan voi oikein kauheasti poiketa niin kuin sivuladuille. Toisaalta se umpihankehan se on koko ajan, että niin. Eihän sitä kukaan ole hiihtänyt. Tämä on tavallaan niin kuin ladun aukaisemista itse asiassa, mutta kyllä mä oon tässä nyt niin kuin yli 2 vuotta tätä latua avannut kanssa muusikoiden suosiollisella avustuksella ja kyllä mä kuitenkin oon tullut vakuuttuneeksi siitä. Kyllä sen niin kuin aina konsertissa huomaa. Nytkin meillä oli
viime sunnuntaina lopetettiin kiertue tuolla Hämeenlinnan lasten tapahtumassa. Joo. Meillä oli niin ihan lapsia, oli, pieniä lapsia oli yleensä. Joo. Tietenkin vanhempiensa kanssa, mutta että lähinnä ne oli, suurin osa oli tosiaankin lapsia. Niin tota, kyllä sen, se reaktio, se yleisön reaktio sitten niin kuin, on kuitenkin koko ajan semmoinen, että tuota se antaa uskoa siihen. Ei tämä ihan, ei tämä voi olla ihan väärä latu kuitenkaan. Joo, yleisö tykkää, niin kyllähän se täytyy silloin olla joo. Suunta oikea. Joo, että musiikkia on tarkoitus tehdä ja todennäköisesti tällä triolla vielä ainakin jonkun aikaa, koska se kaikki vaikuttaa innostuneelta koko ajan. Ja itse asiassa se on parantunut koko ajan niin kuin joka suhteessa. Itsestään ei sillä tavalla välttämättä huomaa niin äkkiä sitä kehitystä, mutta kuulijat on ainakin sanonut, että se on parempi ja parempi ollut niin, koko ajan. Se on päätyö, piirpauke ehdottomasti. Joo. Sitten tuota, sen lisäksi mä toivoisin, että mulle annettaisiin niin kuin, multa tilata esimerkiksi elokuvamusiikkia enemmän. Että mä sain just semmoset äänityslaitteet kotiin, jotka, johon mä voin aika pitkälle työstää sitä. Ja, ja tota, totta kai nämä muutkin kokoonpanot, mitä mulla on jo valmiiksi, niiden kanssa teen mielellään töitä ja sitten kaikenlaista ihan mielellään tekisin erilaistakin sävelystyötä ja tilaustyötä. Esimerkiksi niin kuin kamarimusiikin ja vapaamuotoisemman improvisin. Mä en mielellään käyttäisi musiikkia tai nimeä, nimitystä jazz, vaan semmoinen politiikka, että musiikkia sävelletään ja tuotetaan niin kuin se, semmoisella periaatteella, jossa on sopivassa suhteessa käytetty myös muusikoiden soittajien niin kuin luovaa ilmaisua, että kaikkea ei ole ihan tiukasti kirjoitettu, mutta toisaalta improvisointi ei ole myöskään, että se ei ole pelkkää improvisointia, vaan tässä on niin kuin hyvin paljon olemassa erilaisia vaihtoehtoja. Siinä on se tietty runko on olemassa. Niin, ja siinä on siis lukemattomia erilaisia niin kuin strategioita voi olla, että mikä on vapaata, missä määrin kukakin soittaja on vapaa, että se ei ole ei liikuta niin kuin, että joko improvisoidaan tai soitetaan nuoteista, vaan on se koko välimaasto on olemassa käytetty. Tämmöinen työskentely mua kiinnostaisi hirveästi. Mikä tietenkin edellyttää sitä, että sulla on käytettävissä semmoisia muusikoita, kenellä on niin kuin kapasiteettia soittaa vapaammin, sekä lukea nuotteja että soittaa vapaammin. Tietenkin voi olla mukana semmoisiakin soittajia, mitkä ei lue ollenkaan nuotteja. Esimerkiksi mun piirpaukin kanssa niin emme periaatteessa nuoteilla operoida oikeastaan ollenkaan. Et se on, mä koen sen vähän semmoisena kuolleena, niin kuin tämä nykymusiikki esimerkiksi, jossa, ja yleensä klassinen musiikki, jossa soitetaan nuoteista, niin se helposti kuulostaa kauhean kuolleelta ja kuivalta just sen takia, että ne ihmiset ei enää ajattele sitä musiikkia musiikkina, vaan niin nuotteina helposti. Soitetaan ne nuotit, kun ne soitetaan oikealla hetkellä ja oikein ja oikeassa vireessä ja niin pois, niin se riittäisi mukaan. Mutta sehän on vasta raamit sillä musiikilla. Sen sijaan, jos sä niinku itse osallistut tavallaan siihen musiikin tekemiseen, niin sulla on annettu tietyt raamit, mutta sulla sanotaan, että tee siitä nyt musiikkia. Ja jos on niinku hyvä soittajisto, niin mä kuvittelisin, että se on se resepti, millä saisi niinku parasta mahdollista tulosta aikaan. Ainakin meikäläinen. Hyvä. Tässä on ollut oikein mukava juttu tuokin. Sopivasti just nauhakin loppuun. Kiitoksia oikein paljon sinulle. Kiitos itsellesi.